sijaajassa 3.48, Hauha numero 23, Vahvenemmin rangaistus, Jyrkimerkkai Katlaasa.
ensimmäisellä kaksimiesta heille. Thank you.
Thank you.
naisia 25, ensimmäinen 4, Maura Trannaistuista numero 20, Heidin Semeika, syy laitaa takaa.
Thank you.
Kaivokisa 20 rangaistus, numero 32 Juuso Rasti, syytä ammutus. Thank you.
24. maaliskuuta 32. joulukuuta 2023. Ja ottelu päättyy kadopisteen 4-1 voittoon. Kiitos katsojille ja turvallista kotimatkaa.